Tätä ne odotti, et mä laitan sen. Mitä teille kuuluu? Tässä on Outo. Laittamassa teille YouTube näin. YouTube näin on, mikä tiedät sä vaan saatana haluu olla. Sensaatiomainen, mä oon taian mukainen. Luoloitsut hakaan ja näitä päässäni niitä on kolme. Jokainen teistä tulee ottamaan vapaata niinku samalla tavalla. Katsotaan että soundiin nimenomaan maan alkaa. Tätä näin etsipä hallitsee. Studiolla duunin studio, kiertomerkki jumalten. Siinä on sulle laitettu, se kaikki on ristetty alaspäin. Kissa, se maukuu, mut aivan mä ruokin ja näis mua ruoskitaan. Jumalalle sä pärjää, vittuupa uskovainen. Jumalalle sä huudat, hei usko mihin uskot. Mun usko on taikaa, eli tää meitsi on vaan tiedät sä musta panteri, mikä niinku antaa teille taidetta räppää niinku mä räppäri. En oo vaiheilija, taiteilija vaiheilija. Hei, mä vaiheilen välillä kun mä laineilen. Ymmärrätteks siesi, et ymmärrä? Ei paha ymmärrätä. Jäänyt on määräks jäntiks hää. Mikä sulla on ollut tällä päin? Yeah. Silloin tuli hyvää niinku vaikka saa lelut ja kaikki tiedot niin. Silloin pitää rupea tekemään jos mä meinaan taiteella. Hei, joo, oon kattonut monta räppäriä, mikä niitä leikkii räppäriin. Niin mä pelkkii saatana oikeesti pyrkörikusettajii. Naurata tommonen tiedät ja mun mielestä oikeesti niitä vaan tekee mut kiimoseksi. Enemmän se kun hakkaa niitä vapleksii, et opetan siinä niin. Hei, mun räppi on muiliseksi, niillä on pillut märkänä kun meikä on mikissä ymmärrätäks te ymmärrä. Elä ymmärrä, tää yksi ja ympää, entä miten tää tekee tää. Mä teen tän taika, tempul, oon vaan mestari. Samalla tässä niinku vaan tiedät sanan. Hei, se on me. Hyvä mies, mitäs teillä? En myö. Joo, mitäs täs nää laittaa, että joen juomassa upotamassa pussihousuja pussipoit. Eli flenkkassa silloin renkka, kun sulle ei oo mitä sä vaan räppäät. Sä räppät mun sanen ja varastat samalla näin. Mut mä parempi täs näkuu ennen kuin laitan. Se mitä sä selität satana niinku sun vitupa paskat niin. Vittu paskan et sä pussihousu elää tuva leikkiis. Sun vaan henki lähti, katso kupet mun ominaisuuksia. Ja mun kengät päähän liian isot sulle. Se on MCE 8L eli vittu niinku todellakin. Espo 8 logo elikkä LHP täällä.